Minä merimies on kai tuon jo näkem. Minä tappi on merelläkin. Minä oon sitä Vellamon väke. Ja ne tyttöset lempi mua niin. Kolipoks, oli veit, mentin aaltojen teit. Lieves tuorelta Singaporeen. Ja kun Lievestuorelta lähetti, niin semmonen myräkä kävi, että purjeta ei uskallettu nostoa ensinkään. Kuuden tuuman naalla lyötiin kans lankku ja minä sitä reivasin lekakourassa tuulen jälkeen. Ja minä kun en ookaan mikään tyttölehen kanssa, niin kuin se yksi kaveri, joka huutelo aita oven takana, jotta avatke, avatke, siellä on ensikertalainen Kalle Horstana. Se versuhonen on niin toisen sortin sosiaalikki. No kun myö lähetti Espanjasta Saharoa pitkin oikaisemaan kalakutsista, niin minulle tuli nälkä ja menin kokille sanomaan, että pitäis tuohan muruva rinnan alla. No se sanoi, että veri veri. Ja minä sanoin uudestaan, että mitäs jos ruveta syömään, niin se mutistaisi, että veri veri, veri veri. No silloin minä suutuin ja sanoin, että syö itse se veri velis. Minä tahon läskiä, keljunpintoja, sijallihoa, jos silavat on poutettulma. Minä karmeenit hurmaasin jossiin. Kun me Espanjoo seilaeltiin, kun mä läksin, niin pukkeutuvat mustiin. Tytöt valaket ja ne kerittiin. Kolipoks, oli veit, mentin aaltojen teet, lieve tuoreelta Singaporeen. Kapteenilohen kanssa minä en oo oikein pysynyt välillä. Tässä viimeksi, kun seilattiin Turussa Oopuuteen, niin minä sanoin, että kyllä minä ruorijahoja ja karittunne, meiltähän se käy, joo. No ajoit täräkutti sitten kivelle melkein heti ja kun kapteen rupesi mekastamaan, että no se verhän kehu tuntevansa karit, niin minä sanoin, että joo niin kehutti ja tässä on ensimmäinen. Honki konkiin kun tultiin on totta, minun naiset ne rakastuneen. Niillä silmät oli niin vinot, jotta ristin tippuvat kyynelettiin. Kolipoks, oli veit, mentin aaltojen teet, lieves tuorelta Singaporeen. Oisinhan minä ollut merillä ainakin lopun ikään, mutta kun sun alitusta riitoo kipparin kanssa sitä, että kumpikaan tekee työtä ja kumpi huilo. Ja kun minä ehdotin, että silloin kun minä lepen, niin kippari hoitaa ruoria. Ja silloin kun kippari valovo, niin minä menen maata. Kun ei reilu penkelevanu, niin minä sanon, että selvä se ja lähden justi. Niin se kippari irvistelemättä, no mihinkä se sever lähtö, kun ollaan keskellä Atlanttia ja mua on 3000 kilometrin päässä. Minä sanoin, että vai joo, kilometri on mua, joo. Ja sekös innostuu vetova lyömään. No mitäs siinä, lyötiin vetoa ja sovittiin, että hävinnyt tekee koko loppumatka molempiin työt. No minähän siinä matkailemaan pääsi, kun ilmoitin, että merikorttilohen mukaan pohjaan matko 900 metriä. Muota mikä muota, sanon minä ja menin muota. Sitten oltiin myö Afrikan mailla, missä naiset on kuumia niin, jotta sever oli järkeä vailla, kun me lähteissä halaeltiin. Kolipoks, oli veit, mentin aaltojen teit, lieve tuoreelta Singaporeen.